pojat nää laulavat innoissaan. Ai Sannikka, oot ulpukka, kuin valkolumpeen kukka. Ah Marleena, oot pullukka, ja syömme rauhan hukka. On piirretty varsin keksien, niipiä tyttöjen, mutta monta unhoon. Minä muuten osaan soittaa ihan pikkusen pianoa. Minä olisin aina lapsena ja nuorena halunnut pianon kotiin, mutta ei ollut niin kuin vanhemmilla varallisuutta tai aina meni johonkin muuhun sitten. Oli ihan niitä harrastuksia muihinkin. Olen minä varmaan tässäkin asiasta puhunut jo jollain videolla ja sitten, sitten välillä oli, että ei mahtunut, oli asunut niin pieniä ja no nyt kyllä mahtuisi, mutta en tiedä, minä välillä kävin yksi toinen musiikinopettaja, Eino Evijärvi. Ihan vähän niin kuin opettikin. Pianon soittaa. Sitten olen itse oppinut korvakuulolta. Mutta en tiedä, kävin minä kitaransoittotunnillakin ja kitaralla osaan kyllä jonkun verran rämpytellä nyt.
laitetaan vuodeksi jos toiseksikin, ja se meni ihan pilalle se kitara. Olisiko se ollut Landola-merkki, niin ei mikään akustinen kitara, mutta ihan tavallinen kitara. Kun pikkupojat suksillaan laski mäessään, niin jäänä Jussi pensastaan katsoi ihmeissään. Ja niin hän nauroi itsekseen, kun joku lensi pyrstölleen, niin huoletonto leikki on ja aivan verraton. Jos mulla olisi sukset vaan, kyllä näyttäisin. Nämä mäkeä kuin lasketaan, kaikki voittaisin. Vaik hyppyri toi katala on mulle liian matala, niin pilviin mä hyppäisin ja heille näyttäisin. Mut orava tuo oksaltaan silloin lausui näin. Sä pullistelet varmaan vaan tuhti ystäväin. Et kyllä hyppää pilviin, vaikka sua auttaisin. Vedon lyön, jos teet sen työn, niin häntä minä syön. Jos Jussi vaikka yllättäis se, mistä tiedettiin, ja jotta kiista selviäis, niin sukset hankittiin. Ja kohta mäen huipulla, ja Jussi huutaa hurjana, ja vedon lyön, jos teet vois auttaa vaan, nyt lasketaan, en pelkää ollenkaan. Ja niin kuin tuuli konsanaan, hän syöksyi alaspäin. Ei ahdistanut ollenkaan, et voisi käydä näin. Kas satakunta volttia, hän teki ilman volttia. Ja vatsalleen hän kinokseen näin metsis suksineen. Orava hän hymyili, se oli miehen työ. Ja mulla säilyy häntä, niin en vielä sitä syö. Kas muista jänä ystäväin, ei pilvet ole maassa päin. Sä usko vaan, kun neuvotaan, tai koeta uudestaan. Mähän meinas mennä senaat sakasi. Ihan minä suletan naurattamaan, kun ihan selkeästi muistan niin tuon laulun sanat ja sanoman. Ja sen ajan, kun itse laskettiin mäkkeen suksilla, puusuksilla. Ja voi miten monet sukset talvessa, ainakin kolmet, sai katkaistua. Mutta olin innokas mäenlaskija, mutta silloin ne puusukset, ne oli vähän heikkoja, jotka särkyvät helposti. Ei kestäneet niin kuin nykyiset lasinkuutusukset. Se oli mukavaa puuhaa. Mä en olisi, kun on muuten luostaritiede tullut, minkä minä nyt olen. Useamman viikon kotona ollut vähän vähemmän tätä ajanut, niin uusia monttuja, uusia heittoja, routavaurioita. Sellaisia painaumia, että ei tota... kovasti ajaa. Milloin mä viimeksi ajoin, niin silloin kävin sitä lomalaista, pientä lomalaista hakemassa Tuusniemeltä maanantaina. Niin oli hirveen sohjonen, kun oli silloin niin lämpimän puolella. Oli kyllä näytti, että olisi ollut lanattukin jossain vaiheessa aamuyöstä tai aamupäivästä, mutta sitten oli päivän aikaa pehminnyt, niin silloin kanssa ihan hiipimällä ajettiin, kun tota meinas aina sohjusta heittää. Nyt on muuten ihan kohtuullinen.